Morjesta. Kevään eka kalareissu. Pikkasen on jäitä vielä täällä, mutta oikein hyvät heittomestot. Ja katsotaan, miten Disco Dancer Mini pärjää tänään. Ja kala. Ekalla heitolla. Jihuu. Ai ja irpi. Ai. Ja siellä. Siellä ne on. No hyvin se toimii. Tälle kylmän veden aikaa vaan hidasta uittoa ja vieheksi Disco Dancer Mini. Hyvä tulee. No niin, reissu ohi. Aika kova reissu. 3 kalaa tuli tosi nopeasti ja kiintiö täynnä. Tuossa selän takana näkyy tommonen tosi matala alue, niin siellä ne on lämmittelemässä tälleen keväällä. Tähän vuoden aikaan niin aika helppo löytää Kirjolahdet täältä. Disco Dancer Mini, noutinen tänään.